Moro! Moro! En saata. Moi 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 moi. No, nyt on perjantai-ilta. Sunnuntaan pitäisi ajaa kilpaa. Miltä näyttää? Mikä pahasi voi olla. Ei mennä edes joka paikka. Niin, että ne kun saas paikalleen, niin ei tarvis kuin ajaa. Niin, ne ja toi hiihtolohku, niin kerkii taas tekee näitä remonttihommia. Niin, niin. Semmosta se on. No. Koirat vähän häiritsee välillä, mutta... Ei se haittaa. Mikä roskii toi? No, sä saat iskarit sopimaan. Joo. Kyllä sinne meni, että täytyy vähän koittaa vielä. Ei tarvinnut montaa iltaa sorvata. Ei, se sorvaaminen on ollut. 10 minuutin homma. Hyvä, kun joku kerkis vaan tekee ne. Oheistyön siitä muuta. Niin, sä kävit lomailemaskin tossa välissä. Joo, laiva reissulta käytiin tota perheen kanssa. Sen verran vietettiin sitäkin aikaa. Mm. Okay. Nyt täytyy silvoita pistää vehkeitä kyytiin. Ei mitä. Saat linja-auto imuroinnut ja lattiat pessyeks vaan? Tallipäällikkö on kai siellä jotain tehnyt. No. Toivotaan. Mä menen kattoo, jos silti joku murunen jäi jonnekin. Niin. Eiköhän siellä jotain. Morjes! Tervetuloa seuraamaan Tomas Yläinen RX:n Inside-videosarjaa 23 ja ensimmäinen osa. Nyt ollaan Ylivieskassa, Paskalan Nevalla, Jääradan SM-kisoissa. Mukana tietysti Racing Team Saari myös. Päivän tavoitteet, pari kultaa, pari hopeeta päivän päätteeksi kotiin viemiseksi. Ja sää on mitä mainia. Ai että. Tervetuloa! I just need to be.
Eikö ole vain komia? Miten voi auto ollakin ohi? Niin, se tekee, keli tekee sen varmaan. Niin on, siitäkin. Niin on. Plus toi musta väri. Niin. Ei ole sentään siniseksi muuttunut. Vielä. Ainakaan. No niin. Yli Vieska ja Paskalannevalle on saavuttu, niin mikäs meininki? Ei paskempi. Ihan aika lailla komeat kelit. Joo. Ei paljon parempi voisi olla. Vaikka nyt pakkasta onkin, niin ei mun ainakaan henkilökohtaisesti mitenkään kylmää. Täällä on niin kuiva ilma, että ja aurinko lämmittää. Kyllä. Mukavasti. Rata on melkoisen komea. Joo, hyvässä kunnossa. Joo. Ei siellä pikkuautot saanut paljon isompia tuhoja aikaiseksi, ne varmaan ne pienekin tuhot sitten jäädytetty eilen illalla. Niin. Yöllä on kuitenkin ollut se parisikymmentä astetta pakkasta, niin olosuhteet on siis todella hyvät. Joo, pikkusen voi pölistä. kyllä. Mitä luulet, paljonko sitä tulee ongelmia päivän mittaan? Se varmaan se pöly ja sitten toi aurinko sekoitettuna, niin se nyt varmaan kerkii aika mukavasti pois alta sillä lailla, ettei ainakaan tohon pääsuoralle nyt ensimmäiseen mutkaan kerkii paljon haittaamaan. Niin. Toivotaan, ettei se nyt tois mitään vaaratilanteita siihen. Niin, kun rataa käytiin käppäilemään vähän tossa, niin suorahan on tosi lyhyt kyllä, että sekin voi taas auttaa sitten tai, no, vaikea sanoa, sen näkee sitten. Että... Niin, ollaan aika paljon viisaampia parin tunnin päästä. Kyllä, eli sen liven perusteella aika hankala sanoa. Että... Niin, no. Joo, miten on? Koppiauto on koppiauto ja niin. Eilen on jo crosskartit ja legendsit, niin no, näin ei no. oikein saa sitä käsitystä. Ei. Päivän tavoite on aika selkeä. Pari kultaa kotiin vietäväksi. Niin, vaatimattomasti. Niin. Ei, lähdetään pitää hauskaa ja katsotaan mikä on lopputulos. Niin. Ei se mikään pakko ole mitään. Palkintoja tänään saa. Katsotaan mitä tulee. Niin, kyllä, just näin. Kalusto on kunnossa, iskarit tuli huollettua, nyt vaikka niissä oli vähän viikolla haasteita. Niissä oli vähän haasteita, että ne nyt täytyy vielä ajan kanssa käydä sitten läpi, ettei saatu dynotettua niitä, mutta nyt ollaan perästuntumalla jonkunmoista. Niin, huomenna, kun eilen, kun oltiin tänne tai olitte lähdössä, niin käytiin vielä kotiradalla testaamassa nopeastikin. Joo, mä niitä ihan käsin iskareita pumppasin hallille ja koitin saada vähän semmoset, mitä ne vois olla. Ja sit mä halusin vielä koittaa sen eilen aamulla, niin ainakin toistaiseksi ihan ok. Niin. Ei nyt varmaan mitään täydellistä, mutta ei nyt ihan varmaan suolestakaan. Niin. Näillä mennään. Näillä mennään mitä on ja eiköhän me saada silti hauskaa pidettyä. Aivan varmasti. Ok. Yksin vai yhdessä? Yhdessä totta kai. Kiitos. Jaha. Sitä on rata kierretty. Miltä näyttää? Sehän on kovaa ja leveä ja sillä on aika vauhdikkaan näköinen, että lyhyt on pääsuora. Oh. Mutta ei se. Ja nyt periaatteessa voi suoraksi laskea jo aika lailla 50 metriä tuolta. Mutta lähdön kannalta niin voi olla tuuppareille hyvä tämmönen lyhyt suora. Niin. Saako kolmosta isompaa laittaa tuonne mennä suoran päähän? Kyllä mä ainakin joudun laittamaan. En tiedä Villestä, mutta se voi olla, että se pääsee kakkoseen. Kaissi ja kolmosta näytetään. Ei. Hyvinkin. Joo. Mut mutkaa toisen perään lyhyt suora, niin... Ja pakkasta on! Pikkasen on. Miinuksen puolella kai. Noin parikymmentä suurin piirtein. Niin. No, kova mielenkiintoinen päivä edessä. Joo, keli on mahtava ja toivottavasti saadaan mahtavat kisat. Aivan varmasti. Pöly varmaan tekee päivä taas omaansa. Niin. Sekoituksen tuohon yksi vastustaja on pöly. Kyllä. Koitetaan sitä välttää. No niin. All right. Ei tuule yhtään, voi olla, että pöly jää leijailemaan. Sekin on juu, että se on vielä kaksi kierrostakin sinne sama pöly. Mm. Oi, se on sama kaikille. Jep. Ajetaan kärjestä, niin just näin. Niin edelleen, että sitten kun se on näin pieni tämä suoja-alue, niin me ei uskalleta tähän autoja ottaa lähiaikana valmiiksi. Sitten kun lähtö on maalissa, niin sitten sen jälkeen otetaan valittuista paikan, niin siihen tulee köysi.
Ensimmäinen lähtö, alkuerä. Mitäs meni? No eipä siellä nyt paljon ajella tarvinnut. Että se. Vähän huono startti ja kyytiä olisi, mutta kun ei vaan näe, niin ei pysty ajaa sellainen muuta kuin pätkittäin kovia vetoja. Että jää vähän niin kuin reserviin aika paljon. Niin, meni se lumipölli, mitä vähän pelättiinkin, niin se on nyt ongelma. Ihan järkyttävä pölli. Joo. Ei auta. Nyt pitää ottaa sitten parempi lähtö. Okei, oltiin kuitenkin kolmansia ja sitten käydään se nyt loppuun. Me mennään se loppuun, juu. Niin, saatiin että suoraan finaalipaikka sitten. Niin. Se nyt ei varmaan pettynyt voi olla tohonkaan, mutta tietää sen, että reservissä on. Niin. Toivotaan hyvää starttia. Sieltä kautta sitten parempaa lopputulosta. Joo, no niin. Onko finaaliin nyt sitten mitään muita lääkkeitä kuin parempi startti? Ei. Näillä mennään. Kyllä. Minimit vai maksimit? Maksimit. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Harju, kivipeltoon, tuo kärki kaksi.
käy ennen kuin loppu. Kaikki vaan, millaista tippaa myöden. Sanoitko semmoista vai? Sanoitko liivistä, pitää ottaa pois. Thank you.
siellä on nyt normaaliliikujasteiden A-finaali ajettu ja ei ihan mennyt kuten suunniteltiin. Ei, possujunahan sitten tuli. Mm. Kun ei lähde vaan sillä tavalla, kun tarvitsisi lähteä. Mm. Kierrosvauhti, niin kuin lentävä vauhti on ihan hyvä. Sillä esitsi alunta niin paljon muualla kuin ajouralla, että ei sieltä tekisi mieli koittaa ulkoa jotain keksiä siihen ohitukseen, mutta ei, ei sitten ei taas viitti paljon munailla itse siinä, kun kaveri tulee aina keltaisen lipun alueella luukkuunkin, minkä sitä on tuo muuten radalla saanut jätettyä, niin reiluna siihen sitten roikkumaan. Niin. Se oli nyt semmoinen, katsotaan mitä lippuja tulee, että mikä se, siellä jotain mustia lippuja jaettiin, että siellä porukka ohitteli keltaisen lipun alueella ja katsotaan, siis nouseeko meidän sijoitus siitä. No yhden pykälän nuo ainakin nousi, mutta niin, se nyt ei vielä katsotaan ne. Ei ainakaan korkeammalle kolmelle ei päästä kuin missään tapauksessa. Mutta ei. Kyllä se tuohon lähtöön kaatuu, että vaikka se lentävä olisikin nopea, niin onko tuo jää sitten niin erilaista täällä kuin Kaukijärvellä vai mistä se johtuu? Koska en tiedä, niin tosi liukas on kyllä. Tai sitten siinä on vaan, joko se ei lähde siitä heidän harjauksessa se ajoura, niin kuin, taikka mikä siinä on nyt lähtöura, niin lähde puhtaaksi. Jotenkin se aina putoo ja sitten se jää jauhaa siihen. Sinne jää lumi niihin kaivettuihin monttuihin, niin, mutta niin. Sitten väleistä on ihan silleen. Niin. No. Mäkin koitin vielä semmosen, missä olisi vähän vähemmän sitä mukaamassa sitten niin. Ollut, mutta ei se. Mutta mehän tuolta autosta sitä näe. Ei sitä vaikka. Eikä siellä näe mitään. Niin. Täytyy olla sitten ihan luukussa kiinni. Joo, ei. Mutta ihan hauskaahan se oli. Niin, no pääsi, että pääsen nyt harrastamaan. Joo, ja näki, että sillä vauhtia SRC-autoakin vastaan. Niin kyllä, juu. Olisi päässyt vähän kovempaakin, mutta läpi ei viitti ajaa ja ohi ei pääse. Niin se on no just näin, juu. Mitä sitten väkisin lähtee rikkoon? Ei viitti, juu. Tässä on vielä pitkät piikit ajamatta. Ja nyt tarkoitus on mitään rikkoon niin, että tyhmää olla. No, ei se mitään. Vaihdetaan renkaat ja lähdetään kokeilemaan uudestaan. Kahveet juodaan, juu. Niin. Sitten mennään taas toisella pyörällä vähän niin kuin samaa hikeä. No joo, näin on. Ok. Iso vai pieni? Pieni auto ja iso vauhti. Usein. Joo, kiitos. Kiitos. Mitä siellä juuri mitään on? Ei siellä hirveästi ole.
pitkät piikit, alkuerä. Ei ihan sekään mennyt nappiin. Lähtö oli, olisi pitänyt joku saada vähän huonompi tai vähän parempi, mutta oli sellainen just täydellinen välimalli, että niin. Ei ollut niinku, en halunnut nostaa kaasua, että mä ajattelin lähteä koittamaan sieltä ulkoa. Joo. Siellä on sitä lunta niin paljon, mutta nyt niin. Ne aurassa, niin katsotaan mikä startti nyt tulee. Niin, nyt olisi B-finaali vielä niin. Ja katsotaan sitten kuinka siinä käy, niin olisiko A-finaali sitten heti perään. Että... Aika pian se sitten varmaan. Niin. Välillä käydään tankkaan, jos on tarve. Joo. No ei mitään. Harrastaan tultiin, harrastaan nyt saanut, niin näillä mennään. Joo. Ei paineita enää. Ei. Hyvä. Pari ajoa vielä toivottavasti jäljellä. Niin. Nyt täytyy ruveta valmistautumaan. Tulsa vai terve? Terävä. Hyvä, kiitos. Kiitos.
lasi ja yksi putsaa lasikuilla. Tää piti kädellä, kun se vähän aikaisemmin paikalla. Mulla on tossa vähän pieni. Mikä sieltä irti on? Painekkeet. Sieltä hytin puolta. Ah! Hytin puolelta vai? Niin. Tältä puolta toi. Thank you.
Se on pääasia. Joo. Hieno laskee auringon laskussa siihen. Miten sun kävi? Seuraava susta. Siis edellä mua oli. Niin mä kahtelin. Tämä sitä tönttösyä nähdä, mä näin sun kiruetta ja sitten... Ketä siihen tuli? Ja näin! Ylivieskan kilpailut on saatu päätökseen. Ei puuttunut draamaa loppupäivästä. Ei. Se oli se B-finaali. B-finaalissa vaihteiston. Vaihdekepin ja vaihteiston väline. Semmonen tappi, missä sitten on se seekerin sohka päässä. Niin on varmaan se seekeri hajonnut ja kenen pitäisi mitään siihen suuntaan olla. Mikä sen sieltä sitten rikkoisi, mutta joka tapauksessa tappi oli lähtenyt kävelemään ja sitä kautta vaihteiden vaihto aika lailla. Taikka siis ei mahdotonta. Niin, mutta... Eikä keritty korjaan tuohon finaali. Niin, siinä on sellainen 3 minuuttia aikaa, kun tuli B-finaalista no. A-finaalin välissä, niin... No, siinä mä en tiedä mitä. Koko putkikin putosi, jotakai irtos jostain välistä, ainakin äänen perusteella ja pikkusen...
tuprutti sinne hyttiinkin jonkun verran. No justi. Pikkusen rautalla ovia välillä, kun rupes tulee vesi silmistä, ettei sitten se oli niinku kätelty siihen se. No mä kattelin, että mielestäni tuli tuota ovi auki maalilinnan yli, että no vaikka ajamalla meni kyytiin, niin se nyt ei ihan ehjä oo, mutta hei, that's racing, minkäs teet ja joo. Näillä mennään. No mitäs, onko se Morjärvi nyt sitten next vai? Niin, katsotaan nyt. Oli se ainakin pari tuntia sitten, taikka tunti sitten. Niin. Keräillään nyt rauhoitteeseksi. Niin, jätään mut rauhoittua ensin. Joo. Tää suunnattomasti. Niin, just näin. Ei paineita sen suhteen niin. Mitä? Ei paineita sen suhteen. Ei, mä ajan jos mä ajan. Joo. Näin on. Ok. Päätetään tää päivä siihen, että Star Wars vai Star Trek? En tiedä kummastakaan miten. Tai hemmetin aitoja elokuvia ne luultavasti. Tästä saadaan hyvää keskustelua keskustelupalstalla. No. Ok, kiitos Tuomas. Kiitos. Näkemiin. Näkemiin. Jaha. Se on Sylvieska ja Paskneven on nähty. Ihan ei mennyt sillä lailla, kun mietittiin aamulla, mutta hei, that's racing. Minkäs teet? Kaikkea pientä tekniikan murhetta, mutta ehkä niistä sitten myöhemmin lisää. No, seuraavaksi sitten olisikin Morjärv Rottin puolella pari viikon päästä, niin siellä sitten. Moro!